Tietoturvakentällä helposti vajotaan semmoiseen toivottomuuteen ja tuntuu, että kaikki on pielessä. Että mihin tahansa järjestelmään voi aina murtautua ja kaikki on rikki. Ja tämä on vähän turhaa, koska fakta on se, että meidän järjestelmien turvallisuustaso tänään on parempi kuin koskaan. Ihan kevyesti, millä tahansa mittapuulla. Ja mä tiedän, että tämä ei aina tunnu siltä, mutta näin se on. Jos me katsotaan vaikka tietokoneita, mitä me ajellaan nykypäivänä, ajatellaan meidän käyttöjärjestelmiä, ajatellaan, että missä me ollaan nyt, mikä näiden käyttöjärjestelmien turvallisuustaso on nyt ja mikä se oli 5 vuotta sitten tai 10 vuotta sitten, niin ero on kuin yöllä ja päivällä. Ihan vaikka Windowsin ongelmat, niin 10 vuotta sitten tapeltiin Flash-hyökkäysten kanssa, mikä tarkoittaa sitä, että kun käyttäjät surffaili ihan vaan webissä, niin klikkaamalla web-linkkiin sieltä tuli käyttäjän tietokoneelle ohjelma, joka pääsi käyntiin käyttäjän oikeuksilla. Näitä ei enää nähdä, koska me olemme parantaneet selainturvaa ja sen käyttöjärjestelmän ytimen turvallisuutta. Tai jos ajatellaan sitä, että miten pilvipalvelut on tuonut lisää turvallisuutta. Sen sijaan, että yritykset pyörittää omilla palvelimillaan siellä yrityksen siivouskaapissa omaa serveriään ja yrittää omilla resursseillaan suojella sitä, niin valtaosa järjestelmistä pyörii nykyään Amazonin ja Microsoftin ja kumppaneiden suurissa pilvipalveluissa, joiden turvallisuustaso on täysin erilainen, koska nämä suurimmat gorillat sieltä piilaaksosta, Googlet, Microsoftit ja Amazonit ja kumppanit, panostavat pilvipalveluiden turvallisuuteen merkittävästi enemmän rahaa. Tai jos ajatellaan tätä mobiilimullistusta, siis sitä, että yhä suurempi osa meidän tietojen käsittelystä tapahtuu kännyköillä tai kenties tableteilla sen sijaan, että otetaan perinteisiä tietokoneita. Ja aika moni ajattelee, että joku kännykkä on vähän niin kuin, että se on vähän niin kuin lelutietokone, niin kuin pieni tietokone. Että se on jotenkin pienempi tai heikompi tai huonompi, ja näinhän se ei ole. Kännyköiden käyttöjärjestelmät, on se sitten iOS tai iPadOS siellä iPadilla tai sitten Androidi, nämä kaikki on merkittävästi turvallisempia kuin oikeiden tietokoneiden käyttöjärjestelmät, mukaan lukien Linux. Ja tämä johtuu ihan siitä, että se on modernimpaa, uudempaa teknologiaa ja ennen kaikkea siitä, että nämä ei ole yleiskäyttöisiä käyttöjärjestelmiä. Tarkoittaa siis käytännössä sitä, että siellä on vartiointi sen suhteen, että minkälaisia ohjelmistoja näille alustoille voi julkaista, koska tämä App Store-malli toimii ikään kuin portinvartija. No tietysti kaikki ongelmat ei ole pois pyyhittyjä. Edelleenkin näemme jatkuvasti hyökkäyksiä, on se sitten lunnastrojalaisia tai murtautumisia yritysten verkkoon. Ja aika usein se reitti sitten, mitä pitkin sinne on menty, onkin joku muu kuin tekninen reitti. Tekninen tietoturva on parantunut merkittävästi viime vuosien ja vuosikymmenten aikana. Ihmiset ei ole juurikaan muuttunut. Ja tämä on se syy, minkä takia pitää panostaa koulutukseen ja osaamiseen. Jos kaikki reitit tietokoneita pitkin teknisesti murtautumalla on tukittu, niin sitten hyökkäjät tulee ihmisten kautta huijaamalla ihmisiä jakamaan tunnuksia tai klikkaamaan linkkeihin tai asentamaan laajennuksia selaimeensa tai jotain muuta. Ja tämän takia meidän pitää huolehtia sekä siitä teknisestä tietoturvasta että tästä humaanista ihmisten tietoturvasta. Ja sanon vielä sen, että kun usein puhutaan siitä, että puolustajien ei tarvitse tehdä kuin yksi virhe, niin hyökkäjät pääsevät sisään. Ja tämä pitää kyllä paikkansa, näin se on. Mutta sillä on myös kääntöpuoli. Ja se kääntöpuoli on se, että hyökkääjien ei tarvitse tehdä kuin yksi virhe, että he jäävät kiinni. Ja kun hyökkääjät jäävät kiinni, jos poliisit tekevät työnsä oikein, niin hyökkääjät pidätetään ja pannaan vankilaan. Ja tämä onkin ehkä se, missä me epäonnistutaan kaikkein
eniten ja kaikkein pahiten tämän ongelman kanssa. Verkkorikollisia jää harmittavan vähän kiinni ja harmittavan vähän niitä saadaan vankilaan, mikä ei pelkästään konkreettisesti pahenna tätä ongelmaa, vaan se myöskin samalla antaa mallin tuleville verkkorikollisille, että tämä on aika turvallinen rikollisuuden muoto. Ja se on se, missä meidän pitäisi pystyä parempaan. Mutta tekninen tietoturva, tietokoneittemme käytännön turvallisuus on nykypäivänä parempaa kuin koskaan.